Mä olen sitä ikäluokkaa, joka on käynyt kansakoulua neljä vuotta ja sitten pyrkinyt oppikouluun. Ja sinne oppikouluun pyrkiminen oli pelottavaa ja jännittävää. Ja se, se, se tota, ehkä johtui siitä, että mulla oli semmoinen olo, kun mä aloitin koulun, että mä olin ihan pihalla koko ajan. Mä en oikein ymmärtänyt, mitä siellä koulussa piti tehdä. Mutta se rakkain muisto on se, että kun mä pääsin oppikouluun, mä sain lahjaksi pesäpallon, mailan ja räpylän. Ja sitten mä sain kirjan, ä, suuri koirakirja, koska mä olin toivonut koiraa, niin mun piti tietysti ensin opiskella se suuri koirakirja, että mä tietäisin, millaisen koiran mä haluan.